Päivää, rakas anoppi, päivää! Ja mistä sinä tähän putkahdit? Tämä insinööri Sörsalson pyysi katsomaan tuonne järvelle, kun siellä menee joku ihmeellinen keksintö. Näkyy niitä? Joo. Hyvin tuntuu Tarmon suunnitelma pelaava. Siellä se kunnel seisoo Tarmon kanssa ja tuura kurkkii salaa. Jaha. Vai sillä tavalla? Mitä tämä merkitsee? Siellä on kyydissä joku kiinalainen. No joo, tää keksintö on herättänyt kansainvälistä huomiota. Eilen täällä oli 16 japanilaista, mutta tää kiinalainen tarjosi niin paljon enemmän rahaa, että se pääsi koeajolle. Minun täytyy kanssa heti päästä koeajolle. Suomalaista keksintöä ei saa myydä ulkomaille. Ei missään tapauksessa niin! Kotimainen huipputeknologia pitää säilyttää Suomessa. Maksu mitä maksu, koska pääsee katsomaan. Ja mitä se vuoristoneuvos tänne rynnii? Ei teitä ole tänne kutsuttu. Ei ole niin, mutta tässä ollaan. Minulla on eniten rahaa Suomessa. Ja minä ostan mitä haluan. Joo, kyllä sitä rahaa on mullakin. No rauhallisesti, rauhallisesti. Mennäänpäs tänne ravintelin puoleen vähän otottelemaan. No se menee just niin kuin pitikin. Nyt menee ravinteliin. Käännetään rantaa, hei. Ja mitähän kiinalaiselle saisi olla? Jotakin kiinalaisia ruokia, kiitos. Ja miltä se tuulimoottorivene tuntuu? Fantastiko! Mahtavaa! Meillä Kiinassa mahtava teollinen nousu. Meidän tuotteet valloita pian koko maailma. Me osta pois kaiken maailman hienot keksinnöt. Teidän propeli! Fantastiko! Me rakentaa isot laivat, monet. Laittaa niihin kaikkiin 10 valtavat teidän propelit ja säästää 1/2 polttoainetta. Ja paljonko maksetaan patenteista? Me maksaa 800 miljoonaa. Tää? 800 miljoonaa? Ei voi olla totta. Ettäkö 800 miljoonaa? Kyllä, justiin niin. Ei riitä. Seuraava asiakas! Ai niin. Tää ei riitä. Niin nää ulkomaalaiset luulee, että Suomesta saa ostaa keksintöjä pilkkahinnalla. Guten Tag, meine Herren! Ich bin... Anteeksi. Olen paroni von Schützenböcker. Osisto, vorwärts, marschire! Hop, hop! Katsitin! Bäm! Levi! Istu! Danke! Anteeksi, meine Herren! Links, rechts, links, rechts, links, rechts, links! Ich bin, du bist, er, sie ist! Mitä hemmettiä tuo on? Päivittäinen voimisteluharjoitusohjelmani täsmälleen kello 16. Loppu. Mutta eihän tänne ole voimistelemaan tultu. Paljonko tarjotaan patenteista? Me saksalainen olen erittäin määrätietoinen kansa. Me osta mitä me tahto. Minä tarjoan teille 900 miljoonaa markkaa. 900 miljoonaa. Javol! Seis, seis! Kerta kaikkiaan seis! Mitään ei myydä saksalaisille eikä kiinalaisille ennen kuin minä olen sen koeajan. Ja minä kanssa myös. Tää ropeli kehittää hyvässä tuulessa noin 100 hevosvoimaa. Ja kun minä painan näppylää, niin ropeli kääntyy aina sinne päin, mistä tuulee. Siis tällä tavalla. Siis tuolla tavalla noinikkäästi, että ropeli on aina siinä päin, mistä tuulee. Ja jos vene kääntyy, niin käännetään ropelin suuntaan vaan näin, niin kato, aina tuulee sieltä päin, missä ropeli on, tai päinvastoin.